kanavan sillasta ylitte ja olikin hyvä macchiato eli maitokahvi. Se on semmonen vaahtomaitokahvi ja sämpylä. 4 € lähtee päivä käyntiin, että tämmöstä Eindhovenin keskustaa. On miellyttävä kun kissakin tuolla ihan musta. Miellyttävä kun jalankulkijalle ei ole noita korokkeita. Oho, täällä on hienoa. Harmi kun on juuri toi kyllä siitä ajaa saa. Kierretään nyt täältä kun roska-auto. Yöllä tuli vettä 3 otteeseen ja oikein rankasti ja hirmuinen tuuli, eli se selittää miksi joku polkupyörät on kaatuneena ja silloin onpa erikoinen reitti täältä, mutta mennään nyt. Ei ole kiellettykään ajaa. En tiedä onko, mutta kirkko jäi tuohon vasemmalle. Ja täältä nyt pääsee pois. Mennään Stuvaltaan. Taas se roska-auto on tuossa. Valtava katedraali. Posteljooni, kusti polkee ja posti kulkee. Ja tässä nyt sitten niin, että oikealle. Katedraalikin olisi auki. Eikö mä otan sittenkin täällä. Polkupyöriä on joitakin. Pääsin pois tuolta kävelykatualueelta. Ei toikaan liikennemerkki sano, että sinne ei saisi ajaa. Ehkä toi sanoo tuo vasemmalla. Nyt mä menen oikealle. Tällä kelillä ei oikein ilmansuuntiakaan pysty sanoa. Punainen.